Joo, 0,44 tarkkuudella. Jaa. Kolme annosta elektrolyyttejä. Että. Mä oon niitä tarkannut eilisestä illasta asti ja tänä aamulla. Niin selvii vaikka Dakar-rallista. Tsemppikoira. Eikö se aina niin jäi? No, aika lämmin päivä pitäisi ainakin tulla. Et mitä nyt näyttää ennustus, niin ihan pitäisi kyllä tarjota tuolla autossa. Joo, kyllä tässä hiki on jo ihan vaan seisois, mutta odotukset on hyvät. Mua jännittää aivan valtavasti, mutta toisaalta mä oon tosi innoissani myös, että mä pääsen tämmösen huippukuskin kyytiin 8 päiväksi. Niin mikäs tässä? Voisiko olla paremmin? Yritetään itse nyt nauttia ja toivotaan, että auto kestää hienosti maaliin asti. Ja kyllä mä luulen, että vauhti siellä sitten pikkuhiljaa löytyy. Otetaan tästä. Onkohan mulla nyt kaikki oikein? Kypärä on kii, mä oon kii. Hyvä Sami! Aina tää on piki. Vos! Melkein jos. Pitkä vasen loiva kirraa. M. 180. Aika siisti. No ihan helvetin hieno. Onhan tämä aika kiva homma. No se aika lämmistä hommaa. No sitäkin. On toi kyllä pakko, ei voi kuin ihailla tota sun tekemistä. Et sä oot niin äärimmäisen hyvä tossa, mitä sä teet. No jaa, voi siitä vielä palata. No aina voi. Aina voi palata. Kehitys loppuu tyytyväisyyteen. Niin. Auto on totuteltu vähän ja toinen totuteltu vähän lukee nuottia ja kyllä se siitä pikkuhiljaa paranee ja on oikein mukavaa ollut kyllä. Yes. Hiki on tullut ja mennyt ja taas tullut. Ihan älyttömän kivaa. Tuntuu, että tosiaan koko ajan homma vaan paranee. Tulee kokemusta, tulee vähän varmuutta siihen tekemiseen ja nyt vaan pitää toivoa, että tää ei koskaan lopu. Missä te olitte? Kunnia paikalle. Pääset heti. Voi kiitos, tän takia mä tulin. Huomenna on vielä ehkä jopa haastavammat reitit, että ihan mielenkiinnolla odotetaan ja toivotaan, että päästään sinne asti. Ja sitten ei muuta, aletaan katsoa seuraavia ralleja sen jälkeen. Toi just näin. Lämmöt varmaan nousee liikaa, tää vähän alkoi röpöttää. Joo, 150. Reiluttakaa Sami. Okay.
aamupäivä oli tosi hyvä ja tosi hyvä fiilis ollut. Ja Janni on lukenut tosi hienosti nuottia ja oikein nautittu. Ja mutta nyt iltapäivä viimeisempää, kun me halutin tästä. Eka päivä takana ja harmillisesti nyt tähän loppuun sitten tämmönen tekninen ongelma, mutta ei anneta se nyt latistaa tunnelmaa ja mulla on täys luotto, että täällä on nyt semmoiset ammattilaiset paikalla, että ongelma saadaan ratkaista. Siihen asti on mennyt kyllä aika nappiin. No siihen asti on mennyt paremmin kuin hyvin. Esa-Petra Lappi vai Kalle Rovanperä? Vai Sami Pajari? Ei ole mitään, mitä me voidaan koittaa. Eka kisapäivä nyt sitten takana päin, että ihan mukavasti mennyt, tämä aamupäivä meni etenkin ja sitten iltapäivälläkin oltiin tosi hyvässä vauhdissa jo, mutta sitten vikalla pätkällä tuli vähän käyntihäiriötä meidän auton kanssa ja se sitten vähän hävitti aikaa. Kiitos meidän asiantuntevien huoltomiesten ja auto pitäisi olla nyt korjattu sitten. Kyllä se voi olla, että vähän niin kuin uni maistuu tuossa, kun pääsee vaan suinkin sänkyyn. Niin onko pakko käydä suihkussa, jos ei tullut hiki? Ja huomenna jatkuu, niin samalla niin. Ihan mitä turhaa hyöty? Menee, kun huomenna on hiki kuitenkin. Rallihiki on niin kallista, ettei sitä kannata pestä. Kyllä. Nyt se on kuule sit Sami semmonen homma, että nyt painetaan pohjat tähän. Ai jaa. Mä olin vähän silleen suunnitellut tän homman. Okei. Mutta kun. Ei mitään muttia. Siinä taas rytkettä. Kyllä siinä oli. Kyllä mä luulen, että yksi innostuu aika kovaa, että varmasti on tota. Ainakin kun mä juttelin sen kanssa eilen, niin intoa täynnä kuin ilmapallo. Se on ihan tosi nastaa ja mä luulen, että Janni pärjää tosi hyvin. Eka pätkä meni hyvin. Oli tosi hieno. Hieno ja kaikki toimi. Hyvin on mennyt. Mut sitten seuraavalla katosi jarrut ja sitten lopetti vähän käymästä. Sinne uppoakin. Sitä mä sanoinkin, että Janni kyllä nyt saa todellisen, niin kuin minkälaista tämä ralli on, ettei se aina ole sitä vaan, että ajetaan ja pidetään hauskaa, että välillä tulee Janni vastoinkäymys. Eikö se ole pallo? On se pallo on väärä. Voi olla just pientä valtausta kätkeen jälkeen tai katsoa niin vaikka penkaspaine tai jolleen tyytyväinen, kun yksi kerrallaan tulee lisää pyöriä autoon. No siinä on lähtö Koivukehälle. 100 oikea helppo, 180 vasen eri aukee, yli 100 oikea täys jatkuu loiva, yli aukeesta 50 vasen nopea kirras, sumppu 8 oikea vasen täys 6, oikea täys yli 8 vasen M yli ja oikea M aukee 8. Neljätoista minuuttia on vielä. Ilmaa tuli ainakin. Kiinni on. Pohja. Kiinni. Ei tää kauhean hullut, et tulko niin päin. Niin se on. 6 minuuttia. Ilmaa pyöräs kiinni. Onko spray cleaneria? Noni. Hyvä. Nyt lähtee. Oikeeko kirraa sumppu 5? Nyppy 4. Vasen eri 100. Hyvä. Hyvä. Hyvä me. Hyvä me. Repikää siitä. Niin. Että on hyvä nyt, että tämä kävi tälleen niin kuin sä näet sitten ihan mitä tämä ralli on, että et pääse mihinkään niin kuin helpommin, että saat ihan hikoilla kun. Kyllä. Mä ajattelinkin, että missä se urheiluosuus on tää. Nyt mä tajusin, että mä vasta lopussa. Joo, aika tiukillehan toi sit meni toi kokonaiskilpailu, mutta se siinä urheilussa onkin parasta, että kun vikalle pätkälle lähettiin, niin siinä oli aika semmonen haukan katse kummallakin. Ja kyllä se Sami sit luukutti menemään ihan nilkka suorana ja kantamatossa. Sain kokemuksen nyt auton työntämisestä, että kyllä tää ihan urheilusta menee. Tekniset ongelmat ja täydelliset onnistumiset ja työntämiset ja kilpailu, kaikki. Kyllä laji viehättää.
kuuma viikonloppu ollut. Sami Kajani, Jani, Jussi, Puoli. Jos jonkinlaista haastetta matkalle sopii, mutta okei, maali nähtiin sitten vihdoin ja viimein ja tota... Oli aika paljon hauskoja ja hyviä hetkiä tuossa noin ja nautittiin kyllä kovasti lennossa tuosta menossa ja. Nyt on aika semmonen helpottunut olo. Kyllä on aika lailla, en tiedä mikä kuva rallista no niin kuin yleensä oli etukäteen, mutta kyllä nyt on aika paljon on viisaampi ainakin. Mut kyllä tosi mukava viikonloppu niin ollut kuitenkin. Sellainen viikonloppu niin oli tarkoituskin tehdä tästä. No kyllä, ehdottomasti just semmoinen.